Nyt kun mä sain sun huomioon, niin anna kun mä kerron sulle vähän Bolerosta. Sen lisäksi, että Bolero on sokeroimaton, niin se on myös näitä. Ja tätä Boleroa voi käyttää monessa paikassa, esimerkiksi täällä kuntosalilla ja monessa muussa asiassa. Hörskyn. Ja nyt sä varmaan mietit, että miten näitä käytetään, niin mä voin antaa yhden esimerkin. Avataan shakereiden korkit, kaadetaan Bolero-jauheet shakereihin, lisää vesi, sekoita, laitetaan korkit kiinni. Sitten nämä onkin jo valmiita ja ei muuta kuin hörskyn körsky.